Samuel Uusitalo peli täällä Kotkassa takana. Tänään teille 0-3 tappio. Miten luonnehtisit illan ottelua? Eka puoli aikaa mun mielestä oli kyllä meidän peli. Mutta sitten Kotka sai sen tärkeän maalin siihen ihan loppusekunnille ekalla puoliajalla. Sitten siitä vähän se henki meni ja emme saatu ihan tarpeeksi peliä toiseen ja sitten se romahti siitä. Ja teillä on ollut viime otteluissa hyvin toiminut varsinkin tuo oman pään puolustaminen. Miten sanoisitte, että tänään toimi se? Sanoitkin, että tuossa ensimmäisellä puolella toimi hyvin. Mitäs tässä tokalla puolella? Näköjään ei toiminut yhtä hyvin, kun tuli kaksi maalia. Mutta yksi oli sellainen pieni virhe, mitä kaikille joskus tulee, että pitää vaan jatkaa tehdä töitä ja siitä jatketaan. Joo, ei muuta kuin tästä eteenpäin ja kiitos Samuel. Kiitos. Rico Finnes, joukkue juhlii siellä taustalla. Tyylikäs 3-0 kotivoitto. Olette olleet tosi vahvoja tällä kaudella kotikentällä. Miten kommentoisit tämän päivän ottelua? No ei, meiltä taas ihan hyvä peli. Alku oli aika vaikea meiltä, että ei oikein päästy sieltä niiden prässistä, mutta siinä 20 minuutin jälkeen me alettiin pelaa omaa peliä ja sitten onneksi saatiin paikoista maaleja ja tämä on sitten hyvä lopputulos meille, tästä on hyvä jatkaa. Joo, itse pääsit syöttämään kaksi tyylikästä maalia siihen, niin varmaan maistuu ihan hyvälle. Kyllä, tosi kiva pitkästä aikaa päästä omalle pelipaikalle wingbackin ja kyllä ne tehot aina maistuu, että kiva auttaa joukkuetta. Jees, hyvä, kiitos Riko ja tsemppi jatko. Jees, kiitoksia.